Joona. Mä ajoin koko yö Helsinki, koska mulla on idea. Mistä mä oon aina haaveiltu? Tuleeko Tentacle Hentata Netflixissä? Miksi tuo on niin pienellä tuo Joona? Kun ei siinä oo tilaa, kato, kun tulee reuna vastaan. Näethän nää. Ei oo ainakaan kilpailijoita. Ne meidän kaikki asiakkaat on kadonnut. Nyt me mennään hakkaamaan noille päihin lommoja! It is outside of the box. Pitäisikö perua tää kuitenkin? Mikä pois! Yeah! Nyt vaan oppina ottanut kaikki rahat. Pikavipiil. Jep! Mä voin tilata sieltä aina, kun tulee tarve. Tajuakko ne, että ne pikavippityypit on rahaa ahanneita mereen imiöitä? Ah. Onks tässä joku koira haudattuna? Korko 1800! Takaisinmaksu aika... Yksi kuukausi luikkona ja samu yhtä näitä juttuja. No kyllä mä niitä viliikasin, vaan Helvetti, siinä oli 15 sivua tekstiä. Mulla on miinuksella ite asiassa aika paljon. Joona. Sut pitää tappaa. Sairasti. Täällä on Joona lattialla. Musta jotain pelikaupassa strippaa. Tää on pakko nähdä omii silmi. Tunnu sana, Otero! Hernäkkä! Saako vielä 3 yritystä? Tuo... Mikä lampuuhenki minä? Tuo jähän kiinni, tää koko hontos paistu tavallia iso. Joku tarjos just 40 euroa hitomin sukista. Me voidaan maksaa nää velaa. Susta tulee dätty. Vähän korvatille. No niin, huomenna kassakone laulaa. Otellaanko vielä 1 tunti? Kauppa se on, joka kannattaa. Siitä sanonasta ei ole teho häleve. Ensimmäinen eräpäivä lyheni just viikkoon. Nyt ulos täältä. Eli soita poliisit! Haluatko sä olla mun kanssa? Tehdäänkö me tää? Kyllä. Joona! Takasi! Ei meillä olisi nyt aikaa mitkä tämmöset. Aina on aikaa rakkaudelle. You make me love sick. Joona, tää on mun unelma. Auta mua nyt, saatana. Yllöy messissä. Joona. Sijoita meihin. Sijoita.